oikein tuota tuulista tuota talvipäivää arvo katselijat ja näkyisikö tuosta paremmin, niin tuossa tuli jo vähän aloiteltiin, mutta tämän päivän video aiheena on miten käyttää tuollaista kahmarin kauhaa tuota noin niin puutavarakeräilyyn ja risujen keräilyyn, ja sen verran jo harjoiteltiin, että kehtaa tehdä videonkin, eli onnistuu aika hyvin, mutta saisi nyt vaan nähdä, että miten tuo me tuulilasi pysyy sulana, että näkeekö sit läpi yhtään mitään, ilman ovea ei tällaisella puhurilla kehtaa kyllä ajaa. Lämminhän meillä kopis on, kun tuo neuvoston valmisteiden planaerit puhkuu. Ei voi sanoa, että niinku Sahara-ilmastoa, kun siinä on kerran tuo termostaattiohjaus, eli pitää ohjaamon mukavan lämpöisenä, mutta tuota ruvetaan touhuumaan ja katsotaan, mitä saa aikaa. Oh,